No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen ja tervetuloa uuden Wintercore-jakson pariin. Ja tänään on muuten mielenkiintoinen moditestissä nimittäin. Varmaan näette pikkukuvasta ja otsikosta jo mikä on kyseessä. Aika eeppinen, mutta tätä mä oon kyllä ottanut jo tosi pitkään tämmöstä. Nyt siis ei ole joulukalenteri, se tuli tuossa, tai tulee myöhemmin pukki teikki, se Klapa täällä nyt korvatuntuneena ottaa tää videoon. Niin tänään vie jokelle kiljua. Se on kaikille tuttu homma se kiljun vienti. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta se määrä on tänään se mikä ratkaisee. Mulla on tyyli tuolla lastattu traktorin peräkärryyn niin paljon kiljua, että freivit tippu niinku tästä puolella mitä tässä oli alunperin. Mä teille kohta näytän miten paljon siellä on sitä kiljua. Siellä on oikeesti ihan saamarin paljon sitä. Ja sinne voisi laittaa vielä enemmänkin, mutta pelimoottori sitten rajoittaa tietenkin tää testausta. Ja modit päällä se syö frame, on 24 frameä. Niin tää noista lakinen video. Varsinkin se tukien pihalla on tosi lakinen, kun mä sitten teen viimeisen vielä tuunauksen siellä. Tämä modi löytyy nextmodi.comista. Tämä modin nimi on tuo, mä todella äkkiä näytän tästä. Se on nimeltään... Mikä se nyt onkaan nimeltään se modi? Se on itemme duplicator, eli niinku tavallaan kopiointi tämmönen modi. Jokaisen pelin itemmi voit niinku kopioida. Nyt vaikka mä haluan vaikka kopioida tämän tunkin, niin mä otan tunkin kätöiseen. Pannan sitten painan V-tä, niin se kopioi tuon tunki. Mä nyt saan pelin itemmi, että saa niin paljon kopioita kuin mä haluan. Ihan koiraan varmaan saa kyllä. Saanpas. Jumalauta. Ei saatana. Ei. Lopeta Klapa. Mene äkkiä. Nyt peli kaatuu. Kohta nyt on liikaa koiria. Voi hittoo. Oli muuten virhe tehdä tuo koirahomma. Joo. Eli täällä voi myös modeja kopioida, mikä on saakeli outoa. Tuo ääni on kyllä niin rasittava. Mut joo, täällä on. No tässä lennän niin näette. Siinä on kiljua. Se on itse tehty tuolla noin. Se on tuoretta. Se on 5/5 maistu hyvälle. Tuo vie jokeille tänne. Katsotaan miten se reagoi tuo sitten. En tietenkään yksitellen siihen pöydille voi muuta laittaa. Vaan kiippaan tuo sitten kuorman siihen jokeen naama eteen. Tämä moli on tosi hyvä, koska täällä voi tehdä paljon muutakin hommaa. Tietenkin mikä rajoittaa nyt niin kuin näette, pelimoottori ei kestä. Tää vois vaikka kalakoriakin niinku laittaa temmukapan täytteen ja vuorata sen kalakorilla, mutta sitten peli kaatuu jossain kohi. Tää frame tippu niin alas, se ei pyöri enää. Varmaan ymmärrätte, että se ei oo mahdollista. Haluaisin tehdä, että temmukapa olisi peitetty kalakorilla, mutta ei onnistu. Se on niinku ihan mahdoton tehdä. Nyt se mennään ihan niinku... 20 frameet on lukittunut. Joka on tosi niinku huono videon katsojallekin, se sattuu silmään, minä tiedän kyllä. On koirien tuo spawnaus vähän rikkoa tää peliä. Mä voisin yrittää tiputtaa ne mapin läpi ne koirat äkkiä. Ne tippuu kyllä kaatopaikalle. Nyt vähän niinku tuli liikaa tässä testattua. Voisin myös avettaa peli, mutta en kyllä välttämättä uskalla, koska... Sitten on vähän vitun kilut tuossa vähän vitun pois. Kuitenkin se on iso homma kopioida kaikki tonne. Voitteko nyt mennä pois siitä. Mä ajattelin, kun on koiran kasvattaja. Laitoin tämmönen koira kennel täällä. Pentutehtailija. Tuo niinku klooni. Ei sitä voi nostaa mukaan. Voi, menepä nyt pois. Nuu heti helpotti, kun tiputin kaatopaikalle. Vähän autto. Vaikka nyt silti on tosi lakinen peli. Moni on kyllä niinku yksi parhaista. Pelimoottori voi rajoittaa sitä niinku kuuluisaa persiedoa tosi paljon. Mä voisin vaikka laittaa tuohon Teemon kaupalle 100 000 satsua, mutta mä tiedän, että tyyli viiden kohdalla niin peli kaatuu heti melkein. Mä vaikka niinku voisin 1000 vaikka suskia spavata tuonne kylälle. Mutta ei vaan peli kestä sitä. Eli tässä kun mä ajan tällä, niin freimit tippuu heti kun mä saan iso itemilastin luon. Jos mä lennän tuonne taivaalle, sitä frame tuotia, mä johonkin 50 heti. Harmi homma kyllä tämmönen, että... Mä saan semmonen niin homma, että...
Niinku eri niinku pelimuotoja alettamaan peli pitäisi saada jotenkin. Se on ihan mahdoton tehdä. Nyt silleen modille. Ja esim. Tuolla voi niinku vaikka jokeenkin spamata 1000 joukkoja vaan saa tuolla kylälle. Tai 10 000 teemoa voisi laittaa kylälle. Teemon kaupalla on 10 000 teemoa, kaikki puhuu yhtä aikaa. Miettikää sitä niinku... Mikä kontentti se olisi. 10 000 teemoa puhuu samaa repliikkiä yhtä aikaa. Nyt se just nähtiin, kun koira spamnas tai kopioi, niin se kaikki huuti sitten samaan aikaan. Se ei ollut vain yksi, vaan ne kaikki huuti samaan aikaan ne koirat. Ja mitä mulle tulee mieleen, niin... Ihan mitä vaan, minkä saatte kätteen, niin voi kopioida. Jos ette saa käteen, niin monella saa tosi paljon muitakin otettua, niin kuin nostettua. Joo, tässä luki tunnen 20 freimiä. Mä uskallan yhtään, mutta enempää spavata tuota kiljupönttöjä. Tälleen ajaisi se nyt ei niin paljon haittaa, kun mä en tässä liiku tässä. Jos mä liikutan hiiltä, se sattuu nukin silmiin tämä tosi paljon. Miten jo 60 FPS-peli on 20? Näin. Näistä vielä videon laatu on renderöity 2K:lle. Semmonen setti tällä kertaa mulle. Ja mulla on nyt tähän toinenkin modi testissä sitten myöhemmin. Se tulee tossa sitten... Tässä joulukuussa joulualla tulee se joulukalenterin lisäksi tulee sitten myös se. Ja jos tulee teillä mieleen, mitä voi kopioida, niin voitte laittaa ideoita. Mä kyllä varmaan tätä testaa jossain muussakin sitten jaksossa. Ainakin niitä teemohommia. Pakko nähdä, kun teemo... Puhutaan niinku 10 kertaa sillä kaupalla. Haista vittu Teemo Reppeli kuuluu 1000 kertaa, se on aika eeppinen, kun on konsertti. Joo. Alamme olla kohta perillä. Tässä on höpöyttänyt se matka, en tahallenkaan leikka, kun... Höpöytän niin paljon, kun ruusta kerkkii. Jos muuta laittaa radionkin päälle, en palata, kun se on tuo kanava sekaisin. Mutta niin jotkut pelaa summekana näillä frameilla, jollain mikä ei ole pelikoneen. Mä en ymmärrä, että tälle voi ihminen pelata. Mä ymmärrän jo, että hetkellisesti voi testata, mutta silleen... Pelata normaalisti tälleen, niin ei mitään järkeä. Vähän joku kidutusta heti. Ja miettikää, kun tämä nyt jäisi junaan alle tämä kuorma, mikä lakipiikki siitä tulisi. Varmaan tuo mun prossu leikkaas kiinni siitä. Onko nyt järkeä lähteä tänne? Mä nyt kysyn. Mä oon alkoi kaduta, jos tulee vielä junaa vastaan, niin... Mä kuorma saattaa sitten tippua... Tuonne suolle tai tuonne taivaalle. Joo, mä en tiedä miksi mä lähdin tänne, sori nyt vaan, mutta... Tottumus, joka tänne veti. Elänyt imee siinä, voi persee. Junaa niin tähän kohtaan, niin se on sitten, se on se pahin. Ja vielä ei onneksi näy junnaa. Jos tulisi, niin tuon mukaan tulisi takaapäin tässä, niin pitää sieltä kestää kauemmin tulla minun kimppuun. No joo, tuolla mutta taitaa junaa olla nyt. Ei, siellä on junaa tuolla nyt. En kerki alta pois, mutta mä ajan suolettaa sitten tuohon... Tähän parkkiin tuohon niinku reunalle. Ja pieni kipasu, niin tuo lentää se taivaan tuulin tuo. Varmaan peli kaattuu heti siihen. Mun pitää mennä tänne sivulle jo. Tämä nyt kyllä kiva homma on kyllä. Ja koko ajan mäkin pysäyttää tähän. Enkä mä junaa raitella sitten oikeesti oo. Mä jäin junaa alle sitten, niinkö? Voi helvetin... 16. Mitä mä teen täällä taas? Nyt on sitten killut pitkin perään järveen täällä. Osa tippu tänne mapi alle. On näitä kyllä oikeesti niinku näette, on näitä ihan saakeliin paljon. Mitä se voi tehdä, niin... Tämä homma voi kyllä paikata, joo.
Ja meillä tämä on niinku kuorman tänne. Sitten kopioi uudestaan kaikki. Varmaan sä veit tapeli, niin ollaan tuu tuo kiljukontteri sitten häviää. Eikö ne muuten häviä pelistä pois? Joo, ne ei häviä oikeasti, kun se on semmonen itemi, joka jää sinne. Elähän nyt siihen jää. Mutta nyt tässä on 40 frame, niin ei se haittaa, vaan mä ne uudestaan onneksi spawnata tonne. Pitää vaan nyt tätä hakkeen semmonen kiljupönttö. Missä niitä on täällä sitten? Meneekö ne sittenkin pois mapista? Ei kai. Eikö tuolla? Joo. Tämä kopiointi kestää, niin mä nyt löydän nauhoituksen poikki siksi aika, koska tässä menee onko joku vartti varmaan, jos mä näytän teille. Se on niinku näin hidasta. Mitä? Jaa, lentävää kiljua. Okei. Tämähän on hauskaa. Mitä tällä tapahtuu? Et maista. Se saa jonkun kiljupöntön mun käestä sitten. Ja helvetin hyvää kiljua, joo. Mä ajattelin, että se tapahtuu. Tuolta niinku tuo... Varmaan tuo flatpeli, eli tuo... Peräkö jotenkin pukas, kun mä sen nostin modilla. On nyt okei niinku taivas tämä. Joku kuolee, tämä on se unelma. Joka puolella, mutta nyt pitää sovittaa oikeasti peliä, et se muuta voi tehdä. Sitten ne on ollaan tuttu. Joo, palataan, kun mä saan tehtyä tosi tupi uudestaan. Niin sitten nähdään loppuhuipennus tälle videolle, eli... Kipata jokeen päälle tyyliin... Pari tuhatta kiljupönttöä, jos katsotaan paljon sitä saa rahaa siitä. No, näemme kohta taas. Joo, vihdoinkin olen valmiin. Tässä tuli pieniä ongelmia matkaa. Vähän modisi rupes kettuilemaan, ei toiminut oikein. Tiputin tuohon lavan päälle ja tippuhan eri kohtaan jokin tuonne. Mä en tiedä miten se jotenkin sekos. Mutta nyt se toimii. Ja nyt on se video huipennus. Kipataan tuo saakeli lavaa jokeen päälle. Niin nähdään mitä se tulee tapahtumaan. Kuinka paljon jokkelista ostaa? Mä veikkaan, että se ostaa... 10 000 ostaa tätä kiljua. Niinku... Mitä kippaan. Tietenkin osaa menee ohi, kun ei siihen pöydälle mahuu. Jaa, traktori sammuu sitten. Hienoa. Nyt pitää tosi tarkkaan laittaa sitä oikeaan kohtaan tuo. Että se kippaa sen päälle eikä ohi. Ja varsinkin kipata kaikki tuosta oikeesti sitten ohi. Tämä on vähän vaikee vaan, kun... En mä halua kääntymään kun nyt taittaa kääntyä. Katsotaanpa nyt tilanne mikä on. Ja nyt täällä on kiljua niinku... Ehkä vähän enemmän kuin äsken. Osa tippuu maahan, enkä kehtää laittaa saman verran, kun sitten lakittaa peli niin paljon. Vielä pitää lakittaa 3 metriä taaksepäin. Jaahas. Homma hoittuu. Edelleen sitä voi niitä ideoita laittaa, jos täällä on joku idea. Mitä voisiko sitä kopioida? Ihan mitä vaan... Mä voin yrittää tietenkin sulla videolla. Sitten tietyllä videolla voi tätä toteutua tai näitä ideoita sitten. No niin. Miten se nyt vieläkään on? Siinä on ihme traktori kyllä, kun... Tässä onkin tuli peli saa taaksekin parempi. Taas se sammu. Ja meni jopa yli siitä, oho. Mä tiedän, että se voi ylipakittaa tosta. Laitettava käkkäri päälle, parkkin jarru sinne ja... Eiköhän se oo siinä nytte. Ei se vieläkään oo kyllä hyvää. Se kippaa kaikki sitä ohi. Haluatko se on niinku tasatakkaan pöydän kohdalle? Niin ainakaan tulee sitä semmoista, että on lujannut teitä tähän kahtomaan tänne asti. Täällä on hyvä lopetus. Oikein niinku eeppinen lopetus pitää saada tähän. Väärä, sun mä saa pakittaa tällä traktorilla. En ole näköjään pakittajakkaan. Nyt käännetään tänne päin. Olisiko nyt te syli sinne? Vähän sillä näet, että se sylissä nyt on. No niin, nyt on täydellinen, joo. Avataanpa lavaa sieltä, nyt jokke. Nyt saat muuten elämässä niinku juomat tästä. Vuoden juomat kaupan päälle. En ole tää jokelais varmaan vuotta, mutta katsotaan. Mä laitetaan se tuo
nousu päälle täältä ohjaamosta. Eli käsikaasuja. Täytyy tätä onkaan, mitä pitää laittaa päälle. Tuo ekana päälle. Takaa hydraulikka päälle. Käsikaasu taas nyt mennään kahtumaan. Äkkiä kahtumaan, kahtumaan. Mene, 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 mene. Juokse, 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 poika. Noni. Noni. Nyt alkaa jokelle tulla sitä kiljua. Hiljalle, ihan niinku hiljalleen valluu kaikki tolta. Miks se juo sitä? Okei. Mikä sulle on tuo? Eikö juo kiljua? Niinku nuo niinku klooneja. Eikö se klooneja mukaan sitten juo? Pitääkö olla se alkuperäinen itemi mulle jossain täällä? Se suostuu sen ottamaan sitten. Miten kaikkea mukaan tuo tulee pois? Mulla on tietysti, että täällä on mulla se oikee itemi. Mä voin kotoakin hakkeen yhden semmosen oikeen kilju, mikä ei oo klooni. Tää ei välttämättä pelistä niinku tunnista sit se, niin se on niinku... Tavallaan, jos tämä on totta, niin kun tämä näyttää olevan, niin... Se voi juoda sen kiljun jo itse, mutta jokkei sitä niinku tajua. Se menee klooniksi, niin sitä ei sitten tule sitä lisämaksua. Se on vaan se niinku, jokeille se on yksi kilju siinä. Nyt se näyttää jokeille se on nolla kiljua. Tää on vähän kämpältä äkkiä yhden kiljun tähän. Niin nähdään tuon reaktio. Maksaako se mulle lusta vaan ei? Hyvin kyllä, kun laati hattuun tuo kilju. On muuten saakeli hyvää kiljua. Noin. Mistä lennetään tuolla jokeen luokse äkkiä. Mulle tuli muuten mieleen tuo... Mulla on täällä lentokoneemoni päällä, kun laitetaan se kone täällä. Ja niitäkin voisi tänne kopioida taivaan täytteen. Niin siinä tämä kylä yli 1000 lentokonetta yhtä aikaa. No niin, katsotaanpa. Väärä paikka, jokki asuu täällä. Viimeinen yritys sitten. Että tuohon pöydälle saa se. Ei se tippu ohi. Missä teidän niin tämä homma toimi? Ei okei, jokelle ei kilju kelpaa niinkö. Tuossa on niinku aito kilju, se ei juo sitä. Nyt se pitäisi niinku tästä ottaa se. Nonni. Mä sitä vaan pitää oli mielessä poilla, vaan mitä se sanoo. No nyt, nyt! No okei, nyt. Vihdoinkin. Tätä ei niinku tule osa, mä en tiedä miksi osa ei tule tuota pois ees. 5x5 otin, hyvä on. Nyt tämä vaikka se maksu on se yhden kiljun maksu. Joo, yhden kiljun maksu tulee. Jos laittaa tän lisää pöydälle. Ei nouse tuo summa, okei. Niitä ei voi tällä ainakaan huijata, että lisää rahaa tässä nopeasti. Ei se tavallaan haittaa. Kukaan joku kenet tämmöistä kiljumäärää oikeasti veisi, ei kukaan. Vaan vaan videolla tämmönen testi, hauska testi. Ja tietenkin sitten itselle tässä on juomassa luvan kopioida. Niin saa kenesti viinaa. Joo, semmonen video. Eli kopiointi moni kyseessä ja... No voi tähän loppuun testaa jotain, niin vaikka teemo voin yrittää semmonen teaseri tehdä teille. Kopioin vaikka 5 teemoa tai jotain semmoista. Tietenkin kai pitää nostaa tälleen kädellä ylös. Eikö teemo voi kopioida? Jos ei, niin se on tosi huono. Ei varmaan voi teemoa kopioida ees. Vai menikö se moni muuta pois päältä? Hetkinen. Nyt tämä moni hajous varmaan, kun mä voin... Tällä eikö mitään kopioida? Jos se moni meni mutkalle, okei. Kyllä se tämän spraymaalin... Okei. Sitten auto, joka ei voi kopioida. Ja teimo, tuo on tosi, tosi iso miinus, jos ei voi kopioida noita. Joo, ei voi kopioida teimoa. NPC ei voi koskea. Se on vaan niinku tiettyihin itemeihin, mitä pelissä on. Eli näitä ei voi kopioida, kun näitä on vain yksi pelissä. Mutta vaikka kun sipussa sen voit kopioida, tai kaljakopaa voit kopioida varmasti. Kaljapullet voi kopioida. Tavallaan pelissä itse mitä pitää voit saada monta, niin sä voit niitä kopioida, mutta muita ei voi. Tuo on tosi iso miinus tänne modille kyllä sitten. Eli ei tule sitä perselyjaksoa. Vedään takaisin sen
mitä puhui alussa, että laittakaa ideoita, ei tarvi laittaa. Tai voi laittaa, jos keksitte joku idea, joka liittyy niihin itemeihin sitten. Ja sillä ei voi pussia kopioida. Ei voi lentokonetta kopioida. Ja näet sen koiran kuitenkin voi kopioida. Onko pallo? Ei vaan, okei, joo. Kiitän kaikkia. Palaamme astiaan. Summerkar jatkuu, tai Winterkar jatkuu. Joulukalenterin luukku jatkuu. Pukki tekee sitä, klapaa itse sitä. Kiitoksia ja näkemiin. Hyvä mori. Vähän puutteellinen ehkä, mutta tällä kisa hauskaa aikaiseksi. Kiitoksia ja näkemiin. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonoon.